päästä Toblerone. Tää on niinku mun eka video ja mä siis pelottaa ihan kauheasti. Tässä on mun kaveri, joka ei tule varmaan näyttäytymään kauheasti muille videoille, paitsi jossain roolissa, koska siis tää on mun kanava. Mut siis yritä silleen, tää on mun kanava. Mut siis niinku tää on ihan sairaan siistiä esim. Ja uskokaa tai älkää, mun kaveri on toi Purkka Pet Shop, ja se tulee varmaan mun seuraava video. Mä en kyllä tiedä milloin mä teen mun seuraava video, mutta sori myös tätä kameran laatua, koska siis mä kuvaan tätä mun kännykällä. Mulla ei ole mitään kameraa tai mitään millä kuvata muuten. Niin Purkka Pet Shop tulee varmaan mun toiselle seuraavalle videolle siis. Onko se mitään sanottavaa? Ei. Okei, no mä vaan ajattelin ilmoittaa, ja tää kestää varmaan vain minuutin tai jotain. Tää on nyt kestänyt jotain minuutin. Mut ei mulla ollut muuta. Mulla ei tuu joulukalenteri, koska muuten mä aloittaisin sen liian myöhään ja se olisi ärsyttävää. Mut mulla tulee varmasti video Ruotsista ihan kauheasti, koska siis oikeesti mä en niinku käy kauheasti Ruotsissa. Mut mä näytän itse asiassa tällä videolla mä voisin näyttää myös 2 uutta petsiä. Ja niin, no mä käyn hakemassa ne. Joo, nyt mä näytän mun 2 uutta petsiä. Siis mulla olisi 3 uutta petsiä, mutta yksi niistä jäi tonne kouluun, joten mä näytän nyt 2. Tässä on ihan niistä uusista niinku vähän vanhempi, koska mä vaihoin sen toisen, mutta tän mä ihan ostin. Tää on tämmönen uusi petsi, tai semmonen vähän niinku uusi petsi. Täältä ei niinku lähde pää, mutta täällä on toi. Tän saa siihen peliin ja tän korvakorut lähtee. Ne on vaan vaikea saada yhdellä kädellä, mutta siis nää korvakorut lähtee. Nyt se on vaikea saada takas. Me varmaan lähdetään kohta kirjastoon. Sori jos kuuluu joten ääni, koska se on. Meidän telkkariäiti on tullut kotiin. Joten tämmönen ihan normi shakaali. Ei tää shakaali, mut siis joku. Ja sitten tämmönen kuviomajava. Ja siis mä rakastan tätä kuviomajavaa. Se on niin ihana, eikö olekin? Mä sain tän mun kaverilta, kun mä vaihoin tähän petsin. Niin. Ja muuten myös mä pahoittelen sitä, että mä en pysty editoimaan mun videoita, koska mä en niin kuin osaa. Mut sit kun mä opin, niin mä todellakin aion editoida mun videoita. Ja jos mä aion säätää jotain musaa tähän, niin sit se tulee aina joltain tabletilta tai jotain. Silleen, tai sit jos mä vaihtaan Viva-videon tai web-videon, niin sitten. Mut siis muuten se ois ihan niinku silleen. Joten tämmönen ihana petsi. Täällä on reikä ja ehkä LPS-merkki. Joo, tossa on LPS-merkki, reikä. LPS-merkki. Eikö se olekin ihana häntä? Mut joo. Joten tää video taisi olla tässä. Ja nähdään. Moikka!